No niin, Jumalan rauhaa täältä Filippiinien takakoisa-asiasta. Raamatun kirjojen esittelyvideot jatkuvat vielä. Jesajan kirja. Siellä on 66 lukua. Jesaja tulee ensimmäisenä näistä vanhan testamentin pää- tai suurista profeetoista, siis Jesaja, Jeremia, Hesekiel. Myöskin Daniel luetaan tähän, vaikka siis pituudeltaan hänen kirjansa on 12 lukua, ja itse asiassa eräs pikkuprofeetoista tai joidenkin jaottelujen mukaan pikkuprofeetoista, niin itse asiassa kaksi, Hosea ja Sakaria, heidän kirjansa ovat pitempiä kuin Danielin. No, hän kirjoitti tämän suunnilleen, siis tämän wesleyläisten metodistien painoman Uuden kuningasjaakon käännöksen mukaan vuosina 760–695 ennen Kristusta. Sinä aikana Pohjois-Israelin kuningaskunta joutui sitten Assyrian valtaan, ja Etelä-Israelin eli Juudan kuningaskunta oli jo selvästi heikkenemässä. Ja hän näki ennalta molempien kuningaskuntien tuhon ja sen, että vaikka siellä oli paljon ihmisiä, jotka väittivät palvelevansa Israelin Jumalaa, varsinkin Juudassa, niin tosi uskovia oli vähän. Myöskin pappien keskuudessa. Sitten hän näki tulevaisuuteen. Tulevien aikojen, lopun aikojen tuomioihin, mutta myöskin messiaaniseen aikaan, eli tuhatvuotiseen valtakuntaan ja tietysti ikuisuuteen, taivaaseen. Ja hän niin kuin painotti sitä, että Jumala tuomitsee niin juutalaiset kuin pakanatkin, jotka eivät häntä tottele. Tässä nyt on tämän Raamatun käännöksen jaottelun mukaan 5 osaa. Palvelijan tuntomerkki tai palveleminen, ongelma ja ratkaisu 1–6–13. Palvelijan tämä perusta tai palvelemisen perusta, luottamus 7–39.8. Ja sitten armo, vaikutin palvelemiseen, luku 41–48.22. Ihanteellinen palvelija, siis Messias, palvelemisen nämä keinot, 49.1–55.13. Ja sitten vanhurskaus, palvelemisen tai palvelijan tuntomerkit 56.1–66.24. Tässä nyt sitten joudun aika lailla vetämään mutkia suoriksi, koska 66 lukua on pitkä suuri osa Raamatusta. Eivätkä ne tosiaan ole niin sellaisia lyhyitä lukuja niin kuin useimmat psalmit. Luvusta 1 jakeet 1–7. Jesajan Aamotsin pojan näky Juudasta ja Jerusalemista, jonka hän näki Juudan kuninkaiden Ussian, Jootamin, Aahaksen ja Hiskian päivinä. Kuulkaa taivaat, kuuntele maa, sillä Herra puhuu. Minä kasvatin lapsia, sain heidät suuriksi, mutta he luopuivat minusta. Härkä tuntee omistajansa ja aasi isäntänsä seimen, mutta Israel ei tunne minun kansani, ei ymmärrä. Voi syntistä sukua kansaa, jota syyllisyys raskaana painaa. Voi pahantekijöiden siementä kelvottomia lapsia. He ovat hylänneet Herran, pitäneet Israelin pyhää pilkkanaan. He ovat kääntyneet pois. Mihin teitä vielä pitäisi lyödä, kun yhä jatkatte luopumustanne? Koko pää on sairas, koko sydän heikko. Jalkateristä päähän asti ei ole tervettä paikkaa, ainoastaan ruhjeita ja kuhmuja
ja vereksi ja haavoja, joita ei ole puhtaaksi puristettu, ei sidottu, eikä öljyllä pehmitetty. Teidän maanne on autiona, kaupunkinne ovat tulella poltetut. Muukalaiset syövät teidän maatanne teidän silmien edessä. Se on autiona kuin ainakin muukalaisten hävittämä. Sitten ulkonainen Jumalan palvelus on turhaa. Jakeet 16 ja 17. Peseytykää, puhdistautukaa, viekää pahat tekonne pois minun silmieni edestä. Lakatkaa tekemästä pahaa. Oppikaa tekemään hyvää, tavoitelkaa oikeudenmukaisuutta, ojentakaa sortajaa, hankkikaa orvolle oikeus, ajakaa lesken asiaa. Sitten tuomio ja armo. Tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran väriset, ne tulevat villan valkoisiksi. Luvusta 2. Tuleva rauhan aika. Jakeet 2-4. Päivien lopulla on Herran temppelin vuori seisova lujana ylimpänä vuorista, korkeimpana kukkuloista, ja kaikki kansat virtaavat sinne. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen, tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle, Jaakobin Jumalan huoneeseen, että hän opettaisi meille teitään ja että me vaeltaisimme hänen polkujaan, sillä Sionista lähtee opetus, Jerusalemista Herran sana. Hän ratkaisee kansakuntien riidat, jakaa oikeutta monelle kansoille. Miekat taotaan auran teriksi ja keihäät vesureiksi. Kansa ei nosta miekkaa kansaa vastaan, eivätkä ne enää opettele sotimaan. Sitten Herran päivä masentaa ihmisten ylpeyden. Ja 19. Ihmiset menevät silloin kallioluoliin ja maakuoppiin Herran kauhistavuutta ja hänen ylhäistä kirkkauttaan pakoon, kun hän nousee maata kauhistuttamaan. Luvusta 3. Jerusalemin rappio ja kukistuminen. Jakeet 10-11. Sanokaa vanhurskaasta, että hänen käy hyvin, sillä vanhurskaat saavat nauttia tekojensa hedelmistä. Voi jumalatonta, hänen käy pahoin, sillä hänen kättensä teot maksetaan hänelle. Luvusta 4. Puhdistetun Sionin kirkkaus. Jakeet 5-6. Herra luo Sionin vuorelle koko asuinsijansa ja sen juhlakokousten ylle päivän ajaksi pilven ja savun ja yön ajaksi liekehtivän tulen hohteen. Kaiken kirkkauden yllä on oleva katos ja maja antamassa varjoa päivän helteeltä sekä turvaamassa ja suojaamassa rajuilmalta ja sateelta. Luvusta 5. Israel on Herran viinitarha. Jakeet 1 ja 2. Minä tahdon laulaa ystävästäni, rakkaan ystäväni laulun hänen viinitarhastaan. Ystävälläni oli viinitarha hedelmällisellä vuoren rinteellä. Hän kuokki sen, perkasi siitä kivet ja istutti siihen jaloja köynnöksiä. Hän rakensi sen keskelle tornin ja louhi myös kuurnan. Hän odotti sen tuottavan hyviä rypäleitä, mutta se tuottikin huonoja hedelmiä. Sitten luvusta 6. Jesajan näky ja kutsu profeetaksi. Luvut 1-8, jakeet 1-8. Kuningas Ussian kuolinvuonna minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella, ja hänen viittansa liepeet täyttivät temppelin. Hänen yläpuolellaan seisovat serafit, joilla oli kullakin 6 siipeä. Kahdella he peittivät kasvonsa, kahdella jalkansa ja kahdella he lensivät. He huusivat toinen toisilleen, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot, koko maa on täynnä hänen kunniaansa. Ovenpielet vapisivat hänen huutonsa äänestä ja huone tuli täyteen savua. Niin minä sanoin, voi minua, minä olen tuhon oma, koska minulla on saastaiset huulet, ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet, ja minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herran Sebaotin. Silloin yksi serafeista lensi luokseni kädessään hehkuva hiili, jonka hän oli pihdeillä ottanut alttarilta. Hän kosketti sillä suutani ja sanoi, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi, sinun syyllisyytesi on poistettu ja syntisi sovitettu. Sitten kuulin Herran äänen sanovan, kenet minä lähetän? Kuka lähtee meidän puolestamme? Minä sanoin, tässä minä olen,
lähetä minut. Sitten luvusta 7, jae 14. Sen vuoksi Herra itse antaa teille merkin, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel, siis Jumala meidän kanssamme. Ja tämä tietysti viittaa Messiaaseen Jeesukseen Kristukseen. Luvusta 8. Ja 14. Hän on oleva pyhäkkö. Hänestä tulee loukkauskivi ja kompastuksen kallio molemmille kuningashuoneille, loukku ja ansa Jerusalemin asukkaille. Tämäkin viittaa Messiaaseen. Ja sitten luvusta 9. Jakeet 5 ja 6. Sillä lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu. Hänen harteillaan on herruus ja hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Herruus on oleva suuri ja rauha loppumaton Daavidin valtaistuimella ja hänen valtakunnallaan. Se vahvistetaan ja lujitetaan oikeudella ja vanhurskaudella nyt ja ikuisesti. Herran Sebaotin kiivaus on sen tekevä. Sitten luvusta 10. Jakeet 21-23. Jäännös palaa takaisin. Eli hebreaksi Shear Yashuv. Jaakobin jäännös väkevän Jumalan luo. Sillä vaikka sinun kansaasi Israel olisi kuin meren hiekkaa, siitä palaa ainoastaan jäännös. Hävityksestä on tehty päätös, joka on tulvillaan vanhurskautta ja se toteutuu. Herra Sebaot panee toimeen päätöksensä hävityksen kaikessa maassa. Luvusta 11. Messias ja hänen valtakuntansa. Jakeet 1-10. Mutta Iisain kannosta nousee verso ja vesa puhkeaa sen juurista. Hänen päällään lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, taidon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Herran pelko on hänen ilonsa. Ei hän tuomitse silmämitalla eikä jaa oikeutta korvakuulotta, vaan hän tuomitsee köyhien asiat vanhurskaasti ja jakaa oikein oikeutta maan nöyrille. Suunsa sauvalla hän lyö maata, surmaa jumalattomat huutensa henkäyksellä. Vanhurskaus on hänen kupeittensa pyö, totuus pyönä hänen lanteillaan. Silloin susi asuu karitsan kanssa ja panteri makaa vohvan vieressä. Vasikka, nuori leijona ja syöttöhärkä kulkevat yhdessä ja pieni poika paimentaa niitä. Lehmä ja karhu käyvät samalla laitumella ja niiden vasikat ja pennot makaavat vierekkäin. Leijona syö rehua kuin härkä. Imeväinen leikkii koobran kolon luona ja vieroitettu lapsi kurottaa kätensä kyyn onkalla. Missään minun pyhällä vuorellani ei tehdä pahaa eikä vahinkoa, sillä maa on täynnä Herran tuntemista, niin kuin vedet peittävät meren. Sinä päivinä seisoo Iisain juurivesa kansojen viirinä. Kansat etsivät häntä ja hänen asumuksensa ovat täynnä kunniaa. Ja tämä selvästi viittaa tuhatvuotiseen valtakuntaan, vaikka tietysti lopullinen täyttymys on sitten taivaassa. Sitten luvusta 12 jae 3. Te saatte iloiten ammentaa vettä pelastuksen lähteistä. Ja tämäkin sitten viittaa Jeesukseen, koska Jeesuksen hebreankielinen nimi Yeshua tarkoittaa pelastajaa. Ja siihen usein sitten liitetään myöskin Hamashiach, eli voideltu tai Messias.
Sitten on sanoma pakanakansoille, jakeesta 13. Jakeet 11, luvusta 13, jakeet 11-13. Minä vaadin maanpiirin tilille pahuudesta ja jumalattoman pahoista teoista. Minä teen lopun julkeiden pöykkäydestä ja panen painan maahan väkivaltaisten ylpeyden. Minä teen kuolevaiset harvinaisemmiksi kuin puhdas kulta, ihmiset harvinaisemmiksi kuin Oofirin kulta. Sen tähden minä järjestän taivaat ja maa järkyy paikaltaan. Herran Sebaotin kiivaudesta hänen pihansa kehnon päivänä. Ja sitten luvusta 14. Israel palaa omaan maahansa. Jae 2. Kansat tuovat heidät heidän omaan maahansa. Israelin heimo saa heidät Herran maassa omikseen palvelijoiksi ja palvelijattariksi. Näin he vangitsevat vangitsijansa ja vallitsevat käskijöitä. Sitten on pilkkalaulu Baabelin kuninkaan kukistumisesta. Tosin tässä sitten viitataan saatanaan eli sielunvihollisiin. Jakeessa 12-15. Tai juhenne jakeet otteeksi. Kuinka olet taivaalta pudonnut sinä koin tähti, aamunuskon poika, siis Lucifer? Kuinka oletkaan maahan syösty sinä kansojen valtiassa? Sinä sanoit sydämessäsi, minä nousen taivaaseen, minä korotan istuimeni Jumalan tähtiä korkeammalle ja istun kokoontumisvuorelle perimmäiseen pohjolaan. Minä nousen pilvien yläpuolelle, teen itseni korkeimman vertaiseksi, mutta tuonelaan sinut on syösty perimmäiseen uittuun. Sitten luvusta 15. Hävityksen yö kohtaa Moabia. Kadulla he kulkevat säkkeihin pyöttäytyneinä, katoilta ja toreilta kuuluu pelkkää valitusta, he vaippuvat itkien maahan. Sitten luvusta 16. Moabin pakolaiset. Jae 2. Kuin pakenevat linnut, kuin säikytetty pesue ovat Moabin tyttäret Arnonin kahlauspaikoilla. Jae 5. Valtaistuin vahvistetaan laukeilla ja Daavidin majassa istuu luotettava tuomari, joka noudattaa oikeutta ahkeroivan uskalta. Jälleen viittaus Messiaaseen. Luvusta 17. Damaskon ja Efraimin rangaistus. Jae 3. Efraimilta häviävät linnoitetut kaupungit Damaskokselta, niin kuninkuus Aramista ei jää jäädystäkään. Niiden käy niin kuin israelilaisten kunnia, sanoo Herra Sebaot. Luvusta 18. Herran sana Kuusin lähettiläille. Ja 7. Siihen aikaan tuodaan lahja Herralle Sebaotille. Sen tuo kookas ja kiiltävä ihoinen kansa lähellä ja kaukana pelätty kansa, väkevä sorteja kansa, jonka maata joet haukkuvat. Lahja tuodaan siihen paikkaan, jossa asuu Herran Sebaotin nimi Sionin vuorelle. Sitten luvusta 19. Egyptin alennustila. Jae 3. Egypti hämmentyy, rohkeus katoaa sen rinnasta ja minä sekoitan sen suunnitelmat. He kysyvät neuvoa epäjumalilta ja henkien manaajilta, vainajaa ja tietäjää hengiltä. Sitten Egypti kääntyy Herran puoleen. Jae 22. Herra lyö egyptiläisiä lyö, mutta hän myös parantaa. Kun he palaavat Herran luo, hän kuulee heidän rukouksensa ja parantaa heitä. Ja sitten taas viittaus messiaalisen ajan ihanuuteen. Vuotiseen valtakuntaan varmaankin. Jakeet 23-25. Sinä päivänä on oleva valtatie Egyptistä Assuriin. Assur voi tarkoittaa Syyriaa tai Irakia tai molempia.
Irakia se tarkoittaa esimerkiksi insinööri ja raamatun tutkija kirjailija Keijo Lindelman mukaan. Sinä päivänä oleva valtatie Egyptistä Assuriin. Assurilaiset kulkevat Egyptiin ja egyptiläiset Assuriin. Egypti ja Assur palvelevat yhdessä Herraa. Sinä päivänä Israel on kolmantena Egyptin ja Assurin rinnalla, siunauksena keskellä maata. Herra Sebaot siunaa niitä näin. Siunattu olkoon Egypti, minun kansani ja Assur, minun kätteni teko ja Israel, minun perintöosani. Sitten luvusta 20 Assur valloittaa Egyptin ja kuusi. Vaikkapa jae 5. Silloin kauhistuvat ja häpeävät ne, jotka olivat panneet toivonsa kuusiin ja joiden ylpeyden aiheena oli Egypti. Sitten luvusta 21. Baabel kukistuu. Jae 9. Ja tuolla ne nyt tulevat miehet ja pari valjakut. Silloin sitten hän sanoi näin. Kukistunut on Baabel. Kaikkien sen jumalien kuvat hän on murskanut maahan. Ja tämä sitten viittaa jo ilmestyskirjan lukuihin 14 ja 18. Sitten Edomin yö jatkuu. Ennustus Duumasta. Duuma tarkoittaa hiljaisuus. Ehkä viitataan kuoleman hiljaisuuteen ja samalla Edomiin, koska Dom ja Duuma muistuttavat toisiaan äänteellisesti. Ennustus Duumasta. Minulle huutaa ääni Seiristä. Vartija, mikä hetki yöstä on? Vartija vastaa, aamu on tullut, mutta silti on yö. Tai aamu tulee ja myös yö, jossain englanninkielisessä raamatun käännöksessä. Jos kyselette, niin kyselkää, tulkaa uudelleen. Sitten luvusta 22 näkyy laakso. Ja 14. Silloin minun korviini kuului Herran Sebaotin ilmoitus. Totisesti tämä teidän syntini jää sovittamatta aina kuolemaanne saakka, sanoa Herra, Herra Sebaot. Luvusta 23. Tyyroksen hävitys. Katso kaldealaisten maata, kansaa, jota ei enää ole, maata, joka Assur muutti asuinsijaksi autiomaan eläimille. Assurilaiset pystyttivät piirtyä storminsa ja kukistivat sen palatsit, muuttivat sen raunioiksi. Sitten ilmestys lopun ajoista. Luku 24. Kirous kalvaa maata. Jae 6. Sen vuoksi kirous kalvaa maata ja sen asukkaat syystään kärsivät. Sen vuoksi maan asukkaat kärventyvät kuumuudessa ja vain vähän jää ihmisiä jälkeen. Sitten luvusta 25. Herra on kuljan turva. Jae 4. Sinä olit turvana, kurjalle turvana köyhällä hänen ahdingossaan suojana rankkasateelta. Varjona helteeltä. Väkivaltaisten kiukku on kuin rankkasade seinää vasten. Luvusta 26. Herra on iankaikkinen kallio. Jae 4. Turvatkaa Herraan aina ja alati, sillä Herra, Herra on iankaikkinen kallio. Luvusta 27. Israelin paluu ja uudistus. Jae 13. Sinä päivänä puhalletaan suureen Shofar-torveen. Silloin tulevat Assurin maat kadonneet ja Egyptin maan karkotetut ja kumartuvat Herran eteen pyhällä vuorella Jerusalemissa. Varoituksia ja lupauksia luvusta 28. Jakeet 5 ja 6.
Sinä päivänä Herra Sebaot on oleva ihana tuuli ja loistava seppelä kansansa jäännökselle. Oikeuden henki sille, joka istuu jakamassa oikeutta ja voima niille, jotka torjuvat hyökkäyksen kohteita. Luvusta 29. Jae 19. Nöyrät saavat uutta iloa Herrassa ja ihmisistä köyhimmätkin riemuitsevat Israelin kylästä. Sitten luvusta 30. Jae 26. Viittaa messiaaniseen aikaan myös. Kuun valo on silloin, kun auringon valo ja auringon valo on seitsemänkertainen kuin seitsemän päivän valo. Sinä päivänä, jolla Herra sitoo kansansa vammat ja parantaa siihen kristityt vammat. Luvusta 31. Jae 6. Palatkaa israelilaiset hänen luokseen, josta olette niin syvällä luokkaan. Luvusta 32. Vanhurskauden ja oikeuden valtakunta. Tämä jälleen tuhatvuotiseen valtakuntaan, mutta myös ikuisuuteen taivaassa. Jakeet 1 ja 2. Katso, kuningas on hallitseva vanhurskaasti ja valtiat käyttävät valtaansa oikeuden mukaan. Silloin jokainen heistä on turvana tuulelta ja suojana rankkasateelta. He ovat kuin vesipurot kuivassa maassa, kuin kallion järkevän varjo nääntyvässä maassa. Luvusta 33. Valitus ja rukous hädän aikana. Jae 2. Herra, armahda meitä, sinua me odotamme. Tule käsivarreksamme aamulaavut, ole meidän avulle hädän aikana. Luvusta 34. Jae 16. Tutkikaa Herran kirjaa ja lukekaa siitä. Yhtäkään näistä ei puutu, yksikään ei kaipaa toistaan. Hänen suuntansa käskee niin, hänen henkensä kokoaa ne yhden. Luku 35. Pelastuksen ajan ihanuus. Jae 8. Siellä on oleva valtatie, jonka nimi on Pyhä tie. Sitä ei kulje saastainen. Se on niitä varten, jotka vaeltavat Herran tiellä. Tyhmätkään eivät sillä tiellä eksy. Luvusta 36. Tässä on kuningas Hiskian historiaa. Jae 22. Sitten palatsin päällikkö Eliakin, Kirkian poika Kirjun Sebna ja kansleri Joah, Asafin poika, palasivat Hiskian luo vaatteet rikki reväistyinä ja kertovat hänelle, mitä Rabsake oli puhunut. Sitten luvusta 37. Jae 7. Katso, minä annan hänen mennä häneen siis tuohon Sanheriviin sellaisen hengen, että hän kuultua sanomaan palaa omaa maansa. Minä annan hänen kaatua miekkaan omassa maassaan. Luvusta 38. Jae 5. Mene ja sano Hiskialle, näin sanoo Herra isäsi Daavidin Jumala, minä olen kuullut sinun rikoksesi, olen nähnyt kyyneleesi. Katsominen lisää niin päivissä 15. Luvusta 39. Baabelin kuninkaan lähettiläät. Jae 6. Katso, päivät tulevat, jolloin kaikki, mitä sinun talossasi on, ja mitä isäsi on koonneet tähän päivään asti, viedään pois Baabeliin. Mitään ei jää jäljellä, sanoo Herra. Sitten luvusta 40. Pelastuksen sanoma Israelille. Jakeet 1-5. Lohduttakaa, lohduttakaa minun kansani, sanoo teidän Jumala. Puhukaa lempeästi Jerusalemille ja julistakaa sinne, että sen vaivan aika on päättynyt ja sen syntivelka on sovitettu. Se on saanut Herran kädestä kaksin verroa kaikista synteistä. Huutavan ääni kuuluu, raivatkaa aukiomaan tie Herralle, aukiomaan tie Herralle. Tasoittakaa arolle valtatie,
teidän Jumalalle. Jokainen laatsi korotettakoon, jokainen vuori ja puttura alennettakoon. Koleikoista tulkoon tasankoja ja loukkoista tasaista valtaa. Herran kunnia ilmestyy kaikki liha saa sen nähdä, sillä Herran suu on puhunut. Luvusta 41. Pelkää, sillä minä olen kanssasi. Älä pärjyde ympäriösi, sillä minä olen Jumalasi, sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua, minä autan sinua, minä tuen sinua vanhurskauteni oikealla kädellä. Sitten luvusta 42, jakeet 1-4. Katso minun palvelijani, jota minä tuen valittuni, johon sieluni on mieltynyt. Olen laskenut henkeni hänen ylleen, hän tuo oikeuden kansakuntien keskuuteen. Hän ei huuda eikä korota ääntään ja anna sen kuulua kadulla. Särjettyä ruopaa hänen museroja heikosti palavaa kynttilän sydäntä hän ei sammuta. Hän toteuttaa oikeutta uskollisesti. Hän ei sammu eikä murru ja hän saattaa oikeuden voimaan maan päällä. Meren saaret odottavat hänen opetustaan ja hänen viittaus Jeesus Messiaaseen. Ja 7. Minä sanon pohjoiselle, anna tänne ja etelälle, älä estä. Tuo minun poikani kaukaa ja tyttäreni maan ääristä. Kaikki, jotka on otettu minun nimiini ja jotka olen kunniakseni luonut, luovannut ja valmiiksi. Luvusta 44. Jae 3. Sillä minä vuodatan vedet janoisen päälle ja virran kuin kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunaukseni vesoni sinun päälle. Luvusta 45. Jae 5. Minä olen Herra eikä toista ole, ei ole muuta Jumalaa kuin minä. Minä vyötän sinun, vaikka sinä et minua tunne. Luvusta 46. Jae 4. Vanhuuteenne asti minä olen sama vielä harmaantuneinakin, minä teitä kannan. Niin minä olen tehnyt ja vastedeskin minä nostan, minä kannan ja pelastan. Luvusta 47. Jae 14. Katso, he ovat kuin olkia, tuli polttaa heidät, eivät he voi pelastaa itseään sen viemistä. Se ei ole hiilos, jonka luona lämmitellään, eikä valkea, jonka ääressä istuskaan. Luvusta 48. Jae 16. Tulkaa lähelle, niin kuulkaa tämä alun alkaenkaan, en ole puhunut salassa. Kun nämä tapahtuivat, minä olin jo siellä. Ja nyt Herra, Herra on lähettänyt minut ja myös oman henkensä. Siinä todennäköisesti Jeesus puhuu. Ja tämä on eräs vanhan testamentin vahvimmista jakeista, jotka tukevat Raamatun kolminaisuusoppia. Jumala on kyllä yksi, mutta hän päättää ilmaista itseään pyhänä kolminaisuutena, isänä, poikana ja pyhänä henkilönä. Sitten Herra pelastaa Israelin synnistä ja luvusta 49. Jakeet 15 ja 16. Unohtaako nainen rintalapsensa niin, ettei hän armahda kohtuunsa poikaa? Ja vaikka hän unohtaisikin, minä en sinua unohda. Katso kämmeniini, olen sinua piirtänyt. Sinun luulisi ovat aina minun edessä. Sitten luvusta 50. Selvä viittaus, tai selviä viittauksia Jeesuksen kärsimiseen. Jakeet 4-6. Herra, Herra on antanut minulle opetuslasten kielen niin, että voin sanalla virvoittaa väsynyttä. Hän herättää korvani aamu aamulta
niin, että kuulen opetuslasten tavoin. Herra, Herra on avannut minun korvani, enkä minä niskoitellut, en vetäytynyt pois. Selkäni annoin lyötäväksi, poskeni parran revittäväksi, kasvojani he peittelet kilkalta ja syteltä. Luvusta 51. Herra lohduttaa Sionia. Herran vapaiksi luonnostamat palaavat, he tulevat Sionin riemuhuudoin, päänsä päällä iankaikkinen ilo. Riemu ja ilo saavuttavat heidät, mutta murhe ja huokaus pakenevat. Luvusta 52. Ilosanoma Sionin pelastuksesta. Jae 10. Herra on paljastanut pyhän käsivartensa kaikkien kansojen nähden, ja kaikki maan ääret saavat nähdä meidän Jumalamme antaman pelastuksen. Sitten luvusta 53. Jakeet 1. 7. Eräs vanhan testamentin kaikkein voimakkaimmista Messias-ennustuksista. Kuka uskoo meidän julistuksemme? Kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Hän kasvoi Herran edessä kuin vesa, kuin juurivesa kuivasta maasta. Ei ollut hänellä komeutta eikä kauneutta. Me näemme hänet, mutta hänellä ei ollut hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hän oli halveksittu ja ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän kärsi. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta häntä haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha, ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Kaikki me vaelsimme eksyksissä kuin lampaat, kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra pani hänen päälleen kaikkien meidän syntivelkamme. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, eikä suuntansa avannut, kuin karitsa, joka viedään teurastettavaksi. Kuin lammas, joka on äänetti keritsijöittensä edessä, ei hänkään suuntansa avannut. Sitten luvusta 54. Sionin saama armo ja kunnia. Jakeet 4 ja 5. Älä pelkää, sillä sinä et joudu häpeään. Älä ole häpeissäsi, sillä sinä et tule pettymään. Nuoruutesi häpeän sinä unohdat. Leskeytesi häväistystä et enää muista, sillä hän, joka sinut teki, on sinun aviomiehesi, Herra Sebaot on hänen nimensä. Sinun lunastajasi on Israelin pyhä, häntä kutsutaan kaiken maan Jumalaksi. 55, jae 1. Tulkaa, anteeksi, kuulkaa kaikki janoiset, tulkaa veden ääreen. Tekin, joilla ei ole rahaa, tulkaa, ostakaa viljaa ja syökää. Tulkaa, ostakaa ilman rahaa, ilman hintaa, viiniä ja maitoa. Luvusta 56. Muukalaisetkin pääsevät Herran yhteyteen. Vaikkapa jae 8. Herra, Herra sanoo näin. Hän, joka kokoaa Israelin karkotetut, minä kokoan vielä muitakin näiden koukkujen lisäksi. Luvusta 57. Jae 14. Tai jake 14 ja 15. Herra sanoo näin, raivatkaa, raivatkaa, tasoittakaa tie, poistakaa koukastuskivet minun kansani tieltä. Jae sanoo, korkea ja ylhäinen, joka pysyy ikuisesti, jonka nimi on pyhä. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden luona, joilla on murtunut ja nöyrä henki, että minä virvoittaisin nöyrien hengen ja herättäisin eloon murtuneiden sydämen. Mm-hmm.
sitten luvusta 58. Jakeet 6-8. Tai 6-9. Eikö tämä ole paasto, jonka minä hyväksyn, että avaatte vääryyden ikeen, irrotatte ikeen nuorat, päästätte pahoinpidellyt vapaiksi ja särjätte kaikki ikeet? Eikö tämä ole oikea paasto, että taitat leivästäsi nälkäiselle ja viet kurjat kulkijat huoneeseesi, että nähdessäsi alastuman vaatetat hänet, että kätkehdy siltä, joka on omaa lihaasi? Silloin sinulle koittaa valkeus, kuin aamurusko ja haavasi kasvavat nopeasti umpeen. Vanhuskautesi käy edelläsi ja Herran kunnia seuraa suojaksi. Silloin sinä rukoilet, että Herra vastaa, sinä huudat apua ja hän sanoo, tässä olen. Jos poistat keskuudestasi ikeen, sormella osoittelun ja väärät puheet ja vielä jae 10. Jos avaat sydämesi, kirjaimellisesti sielusi nälkäisenä ja ravitset kylläiseksi, hätää kärsivä sinulle koittaa pimeässä valo ja pilkku pimeä sinulle kuin keskipäivä. Tämä nyt ei tarkoita pelkästään ulkonaista ruokkimista, vaan hengellistä myös. Eikä vain ulkonaista vapautusta, vaan hengellistä myös. 659, jakeet 1-4-3. Katsoi Herran käsi ole liian lyhyt auttamaan, eikä hänen korvansa kuuro kuulemaan, vaan teidän pahat tekonne erottavat teidän Jumalastanne. Teidän syntinne peittävät teiltä hänen kasvonsa niin, ettei hän kuule, sillä teidän kätenne ovat veren tahrimmat ja sormenne vääryyden saastumat. Teidän huulenne puhuvat valhetta ja kielenne kuiskii petosta. Luvusta 60. Jakeet 1 ja 2. Nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee ja Herran kunnia koittaa sinun ylläsi. Sillä katso, pimeys peittää maan ja synkeys kansat, mutta sinun ylläsi koittaa Herran kirkkaus, sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Luvusta 61. Jakeet 1-3. Herran, Herran henki on minun päälläni, sillä Herra on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille tai köyhille. Hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyä sydämiä julistamaan vangitulle vapautusta ja vangitulle kahleiden kirkoamista. Julistamaan Herran suosion vuottia meidän Jumalamme poston päivää. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia, paremaan Sionin murheellisten päähän juhlapäähineen, tuhkan sijaan antamaan heille iloöljyä murheen sijaan ja yristyksen viitan masentuneen hengen sijaan. Ja heitä kutsutaan vanhurskauden tammiksi, Herran istutukseksi, hänen kirkkautensa ilmoittamiseksi. Luvusta 62, jakeet 11 ja 12. Kuulkaa, Herra kuuluttaa maan ääriin saakka. Sanokaa tytär Sionille, katso sinun pelastajasi vai pelastuksesi. Hänen palkkansa on hänen mukanaan, hänen työnsä ansio kulkee hänen edellään. Heitä kutsutaan nimellä pyhä kansa, Herran lunastama, ja sinua on nimellä kaivattu kaupunki, jota ei hylätä. Luvusta 63. Viittaa Jeesus Messiaaseen. Kuka tuolla tulee Edomista, kirkkaanpunaisissa vaatteissa Bosrasta, tuo komeapukuinen, joka uljaana astelee suuressa voimassa? Minä, joka puhun vanhurskautta, joka olen voimallinen auttamaan. Miksi on punaväriä puvussasi, miksi vaatteesi ovat kuin hiinikuurnan polkia? Kuurnan minä poljin, minä yksinäni, ei ketään kansojen joukosta ollut kanssa. Minä polin heidät vihassani, tallasin heidät kiivaudessani, ja niin heidän vertaan roiskui vaatteilleni, ja minä tahrasin koko muun. Luvusta 64. Jakeet 1 ja 2. Jospa sinä halkaisisit taivaat ja astuisit alas,
niin että vuoret järkkyisivät edessäsi, niin kuin risut leimahtavat tuleen, niin kuin vesi kiehuu tulen voimasta. Tee nimesi tunnetuksi vastustajillesi, niin että kansat vapisisivat sinun kasvoisi edessä, kun sinä teet pelottavia tekoja, joita emme odottane. Jospa astuisit alas niin, että vuoret järkkyisivät sinun edessäsi. Luvusta 65, jae 1. Minä olen suonut niiden etsiä minua, jotka eivät minua kyselleet, niiden löytää minut, jotka eivät minua etsiä. Kansalle, jota ei ole otettu minun nimiini, minä olen sanonut, tässä minä olen, tässä minä olen. Ja lopulta luvusta 66. Jakeet 18 ja 19. Minä tunnen heidän tekonsa ja ajatuksensa. Aika tulee, jolloin minä kokoan kaikki kansat ja kielet, ja ne tulevat ja näkevät minun kunniani. Minä teen tunnusteon heidän keskellään ja lähetän eloon jääneitä heidän joukostaan vieraiden kansojen luo Tarsiiseen, Kuuliin ja Luuliin, Jousen jännittäjien luo Tuubaliin ja Jaavaliin, eli Kreikkaan, kaukaisiin merensaariin, jotka eivät ole kuulleet minusta kerrottavan, eivät ole nähneet minun kunniaani. He ilmoittavat minun kunniani kansojen keskuudessa.